Park 2, niin mä tein tästä kunnon layout ja levelit tästä. Joo. Sinä yksi ekstra. No kyllä on pakko tulla, kun ei opettajat voi vaan pakottaa kouluun, kun sairaus. Miksi niiden kiinalaisten pitää syödä niitä helvetin apinoita? Ei se Tai se ei pääse. kyllä mä tiedän, mutta se on vähän semmonen vitsi, että miksi niitten pitäisi niinku syödä niinku ihan koiria kaikkea. Ai tiedätkö mitä se leviää? Ei pitäisikö semmonenkin tietää nykyään? Ei tuu mitään. Jas. Ei semmoista tietoa tarvitse elämässä. Miten tauti leviää. Joskus se vaan leviää. Tai joskus vaan joku tauti päättää, että nyt mä leviää ja sitten se leviää. Kuulit se? Ei. Mä katson. Mä sitten laittaa tietoa. Monella sä riipiittäsit se. Tiiä, vitsi. Etkä kai meni hommaa tuohon modiin itsestä.